Hei, olen Liena Mäntsärä ja olen Chat with Miss Dean -ohjelman juontaja. Ja niille, jotka eivät vielä tunne talkshowta, niin tässä on hieman taustatietoa. Chat with Miss Dean on keskusteluohjelmaa, joka keskittyy elämän arkisiin haasteisiin, kuten masennukseen, syrjintään, rasismiin ja kaiken muuta siltä väliltä. Ohjelman tavoitteena on auttaa ihmisiä selvittymään arjen haasteista ja löytämään tukea vaikeissa tilanteissa. Tämän päivän jaksossa käsittelemme teemaa erilaisuus ei haittaa, se on voimavara. Ja mulla on vieraana Kari Klementti, joka on synnynnäisesti CP-vammainen, positiivinen ajattelija, toisia kannustava henkilö. Kari on inspiroiva esimerkki siitä, kuinka erilaisuus voi olla voimavara ja kuinka jokainen voi löytää oma tapansa olla merkityksellisen ja vaikuttava yhteisössä. Eli pikemmittä puhetta, tervetuloa Kari Clement. Yes, tervetuloa vielä kerran Kari Clement. Kari, tervetuloa tähän Chat with Miss Dean talk show. Kiitoksia. Mitä kuuluu? Hyvä. Hyvä kuuluu. Kyllä. Joo. Kerro vähän, Kari, miten voisitko kertoa hieman omasta tarinasta ja kuinka CP-vamma on vaikuttanut elämässä? Itse asiassa myönteisyys on voimavaraa. Myönteisyys on ollut voimavaraa. Se ei sinänsä vaikuta elämään Niinpä. eikä asenteisiin. Niinpä, aivan. Sun myönteisyys on ollut se voimavara, niin se ei ole mitenkään vaikuttanut siihen niin kuin, tähän vammaisuuteen. Ei. Se on pikemminkin niin kuin, miten sä kannat ittees. Niinpä. Aivan. Tuo oli tosi hyvin sanottu. Miten olet onnistunut säilyttämään positiivisen asenteesi ja löytämään voimaa erilaisuudestasi? Ehkä se on luonnon kysymys. Luonnon kysymys. Niin. Niinpä. Haluatko vielä tarkennaa siitä, mitä sä tarkoitat sillä? Eli mä en aina kielteisten seikkojen estää elämää. Kun on kielteinen asenne. Mä en aina kielteisyydelle valtaa. Aivan, sä et anna negatiivisuudelle valtaa. Niin. Eli sä oot päättänyt, että sä oot tommonen positiivinen ihminen ja niin, tosta pitää oppia, hei. Eli elämässä on vaihtoehto. It's all about choice. Se, mitä sä haluat ja mitä sä päätät. Ja sä päätit alusta lähteä, että susta tulee positiivinen ajattelija. Ihanaa. Haluatko vielä tästä vielä mainita, että mitä neuvoja antaisit ihmisille, jotka kamppailevat oman erilaisuutensa hyväksymisen kanssa? Erilaisuus pitää jättää taka-alalle. Erilaisuus pitää jättää taka-alalle. Koska elämä on elämistä varten. Elämä on elämistä varten, juuri näin. Juuri näin. Eli jos jollakin on siellä se kamppailuhetki niin hyväksyä erilaisuutensa, sen pitää jättää, niin kuin Kari sanoi. Toista vielä se, minkä sä sanoit. Kielteisyys. Pitää jättää se kielteisyys pois ja omaksua positiivisen asennetta. Aivan. Siis tässä mä itsekin opin sen, että me ollaan erilaisia ihmisiä. Sä oot synnynnäinen, CP-vammainen ja olen Afrikan taustainen tullut Suomeen, mutta meidän erilaisuus vahvistaa meitä, eikä sen pitää erottaa. Niin. Ja tässä olisi vielä, että oletko ollut aktiivinen
toisten ihmisten kannustamisessa. Miten oma kokemuksessa erilaisuudessa on vaikuttanut tähän asti? Mä olen esimerkiksi kiertänyt ammattikorkeakoulussa Niinpä. Niin, olet puhumassa. Oletko sä niinku erilaisissa yliopistossa käyt puhumassa, pitää ammattikorkeakoulussa. Sä käyt puhumassa siellä. Millaisia aiheita siellä sä oot käynyt muun muassa puhumassa? Vammaisuudessa ja myönteisyydessä. Oi, kuulukas. Eli sä oot niinku kierrellyt ympäri ammattiyliopistoa ja puhumassa ammattikorkeakoulussa. Ja siellä sä oot puhunut myönteisyydestä ja positiivisen asenteen ylläpitämisestä. Jos tää ei ole inspiroiva, niin mä en tiedä mikä olisi. Mutta että aivan olen ihan koskettu. Ja uskon, että ihmiset, jotka kuulee sun puhuvaa, kyllä ne niinku siitä oppii. Jos ne ei oppi, niin sitten kannattaa ainakin oppia tästä jaksossa. Että erilaisuus on voimavara, se ei haittaa. Mitä ajattelet yhteiskunnan suhtautuvan erilaisuuteen? Onko se muuttunut parempaa suuntaan? Se on mennyt vuodelta parempaan suuntaan. Niin, mä oon kyllä samaa mieltä. Suomessa on tosi paljon voimavaraa ja on tosi paljon tällaista järjestöä, mikä auttaa, tiedätkö? Ootko samaa mieltä? Kyllä. Että on saanut apua ainakin tarpeeksi. Kyllä. Joo. Eli sun mielestä se on muuttunut parempaan suuntaan koko ajan? On. Olisiko jotain, mitä sä olisi halunnut, että se lisääntyy tässä? Rohkeammin tultaisi puhumaan. Rohkeasti tultaisi puhumaan. Kysymään. Ne kysymään. Nimenomaan, että sä kannustat ihmiset rohkeasti kysymään ja puhua. Kyllä. Ettei tarvii ujostuttaa tai pelkää. Ja sitä ennakkoluuloisuusasennetta pitäisi poistua, eikö niin? Esimerkiksi Joo. mä olen huomannut, että lapsia kiinnostaa. Lapsia kiinnostaa aivan. Mutta vanhemmat vaikka usein sanovat, että ei saa häiritä. Niinpä. Ja nyt sun viesti niille vanhemmille olisi, Että onko lasti kyllä rohkeasti puhumaan. nimenomaan. Niin. Että ei haittaa. Lapset on tervetulleet jopa. Jos teillä on myös kysyttävää, kyllä aikuisetkin saa kysyä, niin kuin, että ei tarvi. Se ei ole niin kuin häiritsemistä, eihän. Ei. Niinpä. Aivan, olen samaa mieltä sun kanssa. Mitä tarkoittaa sinulle se, että erilaisuus on voimavaraa? Se on omiaan häivyttämään sitä ikävää asennetta. Niinpä. Ja kannattaa kääntää kaikki asiat myös vammaisuudessa myönteisyyteen. Aivan. Koska se nimittäin kantaa sinua pidemmän päällä. Se myönteisyys kannattaa. Se on voimavara. Ja mä voisin kertoa. Joo. Muutama vuosi sitten Joo. mä mietin itsekseni, että mikä on maailman kaunein tie. Muutama vuosi sitten sä mietit, mikä on maailman kaunein tie. Joo. Ja mihin sä päädyt? Mihin vastauksen sä päädyt? Se on tie sydämestä sydämeen. Kuulitko? Sitten mä mietin, että mikä on se ajoneuvo, joka kulkee muuta tietä pitkin. Ja mä keksin, että
se on 100 kiitos. Ja aina kun minua avustetaan omisesti pieni tai iso asia, niin mä haluan lähettää sen kiitosarvion omasta sydämestäni avustajan sydämeen. Joo. Kyllä, tää oli koskettava. Aivan ihana. Kaunein tie on sydämestä sydämeen. Se, miten sä kohtelet ihmistä, se kertoo paljon niin kuin ihmisestä ja sulla on ainakin niin kuin pysynyt tosi hyvät ihmissuhteet. Se, miten sä oot kohdellut heitä, ne on tullut aina takaisin. Niin, sä oot saanut heidät tuntevan tarkkeeksi ja ihmiseksi. Kohtelu ihmisiä sellaisena, kun sä haluat, että sua kohdellaan. Ja tää oli aivan kaunis sanottu. Sen pitää koutaa Kari Clement. Kaunein tien on sydämeen. Oh my god. Pahoittelen, että mä menin vähän tunteisiin. Tämä oli tosi herkkä ja aivan ihanasti sanottu. Ja kuten huomatte, hän on tosiaankin positiivinen ajattelija ja inspiroiva esimerkillinen. Tässä Kari sulle vielä, että millaisia haasteita olet kohdannut elämässä ja kuinka olet selvinnyt niistä? Mä en osaa nyt nimetä yksittäisiä haasteita, mutta kyllä tämä myönteisyys on auttanut. Kantanut sua pidemmään On. Että on enemmän myönteisyys kuin haastavia tilanteissa, koska se on sen tapaan, miten sä oot kantanut itseäsi elämässä aikana. Kyllä. Niin. Ja tämän tavan olet oppinut sun vanhemmilta. Kyllä. Se on just se, että miten mikä on foundation suomeksi, sun juurut, miten se on se, että mitä ikinä sä opit kotona, se sä kannat aikuisiässä. Ja täytyy sanoa, että sun äiti ja isä ovat tehneet aivan hyvän työn kasvattaaksesi tommonen hieno herrasmiehen. Kiitos, että sinullaisi on olemassa. Oh my god. Mä vieläkin herkistyn siitä sanoista, tiedätkö? Tossa olisi vielä Kari sulle, että mitä haluaisit sanoa ihmisille, jotka näkevät erilaisuuden enemmän estänä kuin mahdollisuutena? Heidän kannattaa miettiä, miten he pystyisivät muuttamaan omaa asennettaan. Nimenomaan. Ja kääntyä sille elämäntien valoisammalle puolelle. Nimenomaan. Eli pitää miettiä nyt asennetta ja sitten käyttämään elämäntie valoisamman tie. Kyllä. Että ei kannata jäädä murjehtimaan asioista, mistä sä ei voi mitään. Periaatteessa elämä on lyhyt ja se elämä on elämisen varten, niin kuin sanoit aiemmin. Et jos jollekin on siellä vaikeuksia hyväksyä erilaisuutensa, mietipä sitä, että hei, sä oot tässä olemassa mäen päällä ja sulla on ihmisiä, jotka rakastavat sua juuri sellaisena kuin sä oot. Sä saat olla erilainen, mutta se erilaisuus on voimavaraa. Siihen se ei ole mikä haittaa. Eikö? Ei. Olisiko sulla vielä mitä viestiä, jonka haluaisit lähettää erityisille nuorille, jotka kamppailevat omia haasteiden kanssa? Pitää vaan miettiä, miten tässä lähtee eteenpäin ja muistakaa se myönteisyys ja elämä on sitä varten, että jokainen päivä eletään täysillä. Nimenomaan. Ja pitää miettiä, mitä varten on maassa, tai siis maailmassa. Ja miettiä, että jokainen päivä, kun sulla on mahdollisuus herättää, miettipä sitä, että kun herätään,
Jotkut on haudasmaassa, jotkut on sairaalassa, jotkut kamppailee siitä, että ne saa hengittää. Ja sä herät, voit hyvin. Saat olla erilainen, mutta sä oot hyvinvoiva erilainen ihminen. Eli kuten Kari sanoi, muista se, että elämä on elämistä varten. Älä jää siihen synkkaamaan elämän päälle, vaan yritä löytää sitä tunnelin päästä, sitä aurinkoismyönteisyys. Ja kuten Kari sanoi, koutan, että kaunein tie on sydämestä sydämeen. Ja mä haluaisin vielä painostaa, että miksi tämä aihe on tärkeä, on se, että erilaisuus on osa ihmisyyttä. Ja jokainen meistä on omalla tavallaan ainutlaatuinen. Tämän jakson tarkoitus on osoittaa, että vaikka olemme syntyneet erilaiseksi, olemme pohjiltamme kaikki samanlaisia. Meillä kaikilla on omat haastamme, unelmamme ja mahdollisuutemme. Ja erilaisuus voi rikastuttaa yhteisöjä ja luoda omat näkökulma elämässä. Eli tuossa on Karin Clementin ihanan tarinaa ja jakaa, että miten se kantaa itseessä on se myönteisyys ja positiivinen asenne. Se on kantanut hänet tähän asti ja tulee kantaa hänet loppuun asti. Ja toivottavasti, että jokainen teistä oppii ainakin Karista se, että elämä on elämisen varten. Kari, kiitos tästä ihanasta, myönteisestä, positiivisesta jaksosta. Olen aivan koskettu ja mä uskon, monet muutkin ovat koskettu. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos.